Morjens kaikki ja tervetuloa meidän kanavalle. Minä olen Ville. Ja mä oon Marko. Tänään on superinen aihe meillä. Ollaan lähes Suomen suurimpaan Milsim-tapahtumaan Padel Group 25. Se on täyttä actionia ja menoa ja meininkiä 4 päivää. Yes. Ja mä oon ihan täpinöissä, että me lähdetään sinne porukalla. Ja tänään me jutellaan vähän siitä, että mitä kaikkea tällaiseen jättitapahtumaan eteen pitää ottaa huomioon, kun lähdetään. Ja mitä pitää ottaa mukaan. Ja miten valmistaudutaan ja minkälaisia fiiliksiä meillä yleensäkin on. Jes, lähdetään katsomaan. Lähdetään liikkeelle niistä fiiliksistä. Miltä susta tuntuu? Kun miettii 4 päivän rypistystä, niin jännittääkö vai onko enemmänkin odottava fiilis? No enemmän on totta kai odottava fiilis, että pääsee tonne mettään kavereiden kanssa touhuumaan, mutta totta kai siinä on vähän semmoisia jännityksiä, että kunto kestäisi ja että saataisiin niitä onnistumisiakin sitten ryhmänä ja yksilönäkin. Että Kyllä. Minkälaisia sulla on fiiliksiä? No itse pääsin jatkamaan vähän sitä samasta, mihin viime vuonna jäi. Olin viime vuonnakin semmoisen sissiryhmän johtajana ja tänä vuonna sama homma jatkuu samassa ryhmässä. Vähän ryhmähenkilöstö vaihtui, mutta hyvin odottavat fiilikset. Tätä on viime Padel Groupista asti, 24 asti odotettu, että pääsisi tänne nyt uudestaan. Ja nyt se on sitten viimein tuossa viikon päästä käsillä, että viikon päästä meillä lähtö on tulossa ja päästään sinne ja toivotaan, että tulee onnistumisia yksilötasolla ja ryhmätasolla sekä myös niin kuin osapuolitasolla, että pärjättäisiin ja menestyttäisiin siellä. Kyllä. Säähän on aina arvotus, että se voi olla, että siellä 4 päivää tulee kaatamalla vettä tai sitten on 4 päivää täyttä hellettä ja oikeastaan kumpaakaan niistä ei tarvitsisi olla, että saisi mennä jotain sitä semmoista kultaista keskitietä siinä, että viime vuonna ainakin oli aika läkähdyttävä helle ihan läpi tapahtuma ja se kyllä näkyy sitten tuossa vedenkulutuksessa ja jaksamisessa muutenkin. Joo, ja se on just, että jos on hirveän kuuma, niin se veden ja nesteen saaminen kehoon on se hirveä ongelma, varsinkin kun on pitempiä aikoja sitten siellä toiminnassa siellä metsässä. Että Kyllä, että se tietysti tehtävästä riippuen, niin kentällä olo aika voi vaihdella aika paljon, että sitten ne joutuu kaikki kantamaan mukana siellä, että etenkin tälleen tiedusteluryhmänä. kyllä, välimatkat on pitkiä ja saattaa olla pitkiäkin aikoja sitten siellä tehtävällä. Kyllä. Niin kuin aikaisemmin jo sanoinkin, niin meidän ryhmä tulee olemaan tiedustelupuolen tämmöinen sissiryhmä tänä vuonna, eli meidän tehtävät tulee olemaan lähinnä sitä vihollisen liikkeiden tiedustelua ja häirintätehtäviä, väijytyksiä ja tämmöistä. Ja tärkeiden objektiivien tarkkailu. Kyllä. Meidän ryhmä koostuu tällä hetkellä 5 miehestä, eli meillä on ryhmänjohtaja minä, sitten on ryhmän varajohtaja Marko, 1 lääkintämies, sitten on konekiväärimies ja sitten on vielä 1 tarkka-ampuja. Ja sitten meillä on osalla on vähän tämmöisiä niinku secondary-rooleja, eli minä olen drone-pilotti ja Marko on panssaritorjuntamies. Sulla oli siinä niitä esitellä vähän varusteita. Eli panssareita torjutaan tällaisella systeemillä paineilmalla toimivat putket, mistä lähtee jauhopanosta. Putkeen tulee panos, paineilmat sisään ja putki kiinni. Ja sitten vaan pat! Ja sitten se tekee siihen autoon semmoisen jauhojäljen, mikä sitten simuloi sitä osumaa. Kyllä. Dronehan tosiaan, niin kuin sitä nopeasti mainihin, niin sitä käytetään niin kuin tämmöisessä tapahtumassa siihen tiedustelutoimintaan, eli sillä ei mitään rojua puoteta tuonne vastustajan niskaan. Sitten niin kuin mainihin, niin meillä on lääkintämies, hänellä ei mitään muuta roolia ole. Sitten on konekiväärimies, kenellä on rumpulippallinen tämmöinen AK-pohjainen ase, mihin menee 2000 kuulaa. 2000 kuulaa kerralla lippaa se, että ei varmaan ihan koko aikaa tarvii lipasta vaihtaa. Ei ihan heti tarvii kyllä. Jep. Ja sitten meillä on tarkkuuskiväärimies, kenellä on käytössä tämmönen Specnan tarkkuuskivääri. Tässä oli tällä hetkellä tehot niin 0,43 kuulla, se on niin 3,6 joulee, että pitäisi tuntua vähän pitemmästäkin matkasta. Kyllä. No niin, siirrytään seuraavaksi varusteisiin ja niistä tärkeimpiin, eli henkilökohtaisiin taisteluvarusteisiin. Eli meikäläisellä löytyy todennäköisesti päästä kentällä tämmönen M05 hellehattu, hyvin kevyt. Sitten vaihtoehtoisesti löytyy, jos tiedetään tehtävälle lähtisi, että paikka on vähän kuumempi, niin löytyy sitten tämmöistä kypäräsetuppia, että siinä on kuuloketta ja kameralle paikkaa ja vähän valoa ja muuta rekvisiittaa. Seuraavana löytyy suojalaseja
tärkein varuste Airsoftin parissa temmeltäessä. Löytyy ESS, crossbowi, suojalasi. Kyllä. Ja mulla on itse asiassa vähän samanlainen varustus, paitsi sulla on M05 värillä nää ja mulla on pääsääntöisesti sitten caddy-väri. Kyllä. Näissä mun varusteissa. Että Hyvin lähellä loppupeleissä toisiaan, caddy ehkä pikkusen kirkkaampi sävyiltä. kyllä. Ja kypärä on mulla kans mukana. Todennäköisesti käytän kans tällaista hellehattua suurimman osa ajasta. Ja sitten myös suusuojaa. Tässä on tämmönen M05 värinen huivi, missä on sitten metallinen suusuoja. Tää on Villen, mutta mulla on sitten samanmoinen mukana. Ja Kyllä, ja tästä pistetään pieni maksamaton mainos tuolle Cygnus Armorille. Tekee aivan loistavia suusuojia. Kannattaa tsekata. jep, Sitten siirrytäänkö vaatetukseen? kyllä. Eli meikäläisiltä löytyy, otetaan tuosta ylhäältä alaspäin, niin löytyy 0,5 tappelupaitaa. Täällä alle ei todennäköisesti mene mitään muuta, eli etenkin jos on lämmin, niin ihan pelkästään tää tulee yläosaan. Ja sitten löytyy alaosaan 0,5 tappelupöksy. Monelle suomalaiselle ainakin tuttu väritys. Mulla tosissaan on sama tappelupaita Invader Gearilta ja sitten on kans tappeluhousut, mutta ne on kans sillä caddy-värityksellä nimenomaan. Kyllä vain. Sitten löytyy itseltäni löytyy vielä varahousuna, niin löytyy tämmönen, tääkin on Invader Gearin, niin siinä on tommonen ihan original Woodlandi tappeluhousu. Itse asiassa oli yllättynyt laadusta, kun tilasin nää, niin todella hyvän tuntuiset ja hyvä olosta. Pöksyt. Ja edelleen maksamaton mainos. Maksamaton mainos. Kaikki tässä videolla nähtävä on maksamatonta mainosta. Otetaanko sitten kenkää seuraavaksi? Minkälaista jalkinetta meistä laittaa jalkaan? No mä lähden itse asiassa tällaisella vähän jykevämmällä kengällä. Eli tää on ihan tämmönen vaelluskenkä korkealla kauluksella, koska mä tykkään, että kun siellä mennään kivikossa ja vähän maastossa ja milloin järvessä ja muuta, niin sitten hyvin tukee sitten nilkkaa, kun mulla on muun muassa armeijassa kävi just sitä, että meni nilkat ympäri pari kertaa, niin vähän yrittää sitä minimoida. Kyllä. Itselleni löytyy kans Maihari-tyylistä, samaa mikä puolustusvoimilla löytyy, niin periaatteessa M05 Maihari, mutta jalaksen valmistamaan vaan. Tämä lähtee kyllä niinku tonne mettään muuten mukaan, jos ei ole ihan tarkkaan tiedossa, missä liikutaan. Sitten löytyy tämmöistä kevyempääkin popoa sitten tonne, jos on ihan kuivaa tiedossa, niin saatan laittaa tämmöistä. Tää Altama Maritime M05 kuosilla oleva tämmönen vähän tennarityylinen. Mutta todennäköisesti Maihari. Ja ihan varalla löytyy kumisappa. Kyllä. Ja hanskoja ei kannata unohtaa, koska se ei tunnu kauhean mukavalta, jos tulee sitä melkein 4 joulee, tulee painava kuula näpeille, niin se kyllä tuntuu ikävältä. Niin kannattaa olla pikkusen topatut hanskat mukana, edes jonkinlaiset. Kyllä, kuumathan ne on, mutta siinä vaiheessa kun se osuu sormille se kuula ilman hanskoja, niin se ajattelee, että ihan sama miten olisi hiostanut käsiä, että meillä on myös ollut ne hanskat kädessä, niin muistakaa ne hanskat. Kyllä. No niin, ja sitten liivinä seuraavaksi meikäläisellä löytyy tämmöstä varustelekaan M05 liiviä. Siitä löytyy vähän tämmöstä pikavetokoteloa lippaille tuosta edestä ja admin-taskuu puhelimelle, että pääsee siihen käsiksi tolleen näppärästi. Löytyy sieltä ja sitten täältä vasemman kyljen puolelta niin sitten löytyy puistotalkkia radiolle. Sitten löytyy radiotaskuu ja sitten tuommoista vähän general pouchia, mihin sitten saa laitettua mitä haluaa. Ja oikealta kylältä täältä löytyy vähän rekvisiittana niin kiristyssidettä ja traumasaksia ja sitten täällä on niinku paralippaat, mitkä on itse ajatellut silleen, että jos eestä loppuu lippaat, niin täältä voi siirtää täysiä tonne eteen sitten. Ja sitten löytyy myös lääkintätasku sieltä, missä löytyy ihan oikeat lääkintävarusteet. Eli jos sillä nyt sattuu jotain pientä tapaturmaa, niin sieltä löytyy ensihätää siihen. Sitten eessä löytyy vielä tuolta alhaalta tuommoinen hanger pouch, missä on jotain kaikkia pieniä kilkkeitä kulkee mukaan. Ja sitten selän puolella on reppupussia ja siellä pohjassa on vähän sadeviittaa, minkä saa itse siltä vetästyä, jos alkaa vettä tulemaan. Semmonen setti löytyy meikäläisellä. Sulla on, Ville, tosi hyvä tommonen, vähän niin kuin joka tilanteeseen löytyy sopivat välineet. Ja mulla on vähän samanlainen, mulla on kans tämmönen hängerireppu täällä selässä, minkä saa sit klipsulla irti.
tarvittaessa. Se on nopea ottaa sieltä. Ja vähän mukavampi kuin normireppu, että ei tule niitä ylimääräisiä olkaimia sit siihen eteen. Mulla on ihan peruslipastaskut. Ja sit mulla on vielä taisteluvyö tulee, missä mulla on sitten suurin osa muista taskuista. Mulla on vähän tämmönen riisutumpi versio, että on kevyempi. Kyllä. Meikäläisen taisteluvyö näyttää tältä, eli sieltä löytyy Glock 17, Gen 5 Umareksin valmistamana, siinä on Safarilandin koteloa, sitten sieltä löytyy sissipuukkoa ja takalta löytyy dumppitaskua ja sitten siellä on lipaskoteloa vielä kiväärinlippaalle yksi ja sitten siellä on kaksi pistoolilipastaskua ja sitten löytyy tämmöistä General Pouchia, joka näköjään tällä auki jo valmiiksi. Semmosta vyötä. Ja mun vyö on aika samanlainen, siellä on kans dumppitaskuu, mutta mulla on sitten pieni ero siinä, että mulla on 2 General Pouchia siinä. Ja sit mulla on vielä lääkintätasku takana. Kyllä vain. Kyllä, siinä taisi olla. No niin, ja sitten siirrytään näihin tuliluikkuihin pelivälineisiin. Eli meikäläiseltä löytyy tämmönen Specna Armistin Prime-sarjalainen MK18. Tää on tämmönen DMR-puilli nyt, että siinä on pikkusen reilu 2 joulua tehot ja löytyy kiikaria ja vaimenninta ja pipoiditkin on tulossa vielä, mutta ne on vielä toistaiseksi postin kuljetettavana tuolla. Ja sitten löytyy All-Lightin valoa ja laseria siitä edestä. Sähkötoiminen kivääri. Olen ollut erittäin tyytyväinen. Kyllä on ollut kaikenmoisilla peleillä hyvä, mutta tämä lähtee nyttenkin mukaan. Tää on se meikäläisen pääväline. Yes. Ja mulla on sitten välineenä tällainen kans Specnan RRA SA, olikohan tää 25 vai 28, en nyt muista tarkalleen. Mut metallirunkonen. Sitten siinä on toi Rainon 4-kertainen, missä on punapiste päällä. Ja mullakin on täällä sitten niinku taktinen valo eessä. Ja sitten ihan perus, olikohan tää nyt Sniper Slinginä nimillä. Tää mun slingi. Kyllä, ja vaimenninta löytyy. Vaimennin löytyy, sekin taisi olla. Oliko sekin Specnan vai? En nyt muista kenen se oli, mutta tämmönen peli. Kyllä vaan. Itse en hihnaa älynyt esitellä, mutta joo, mulla löytyy Savotan tommonen pikasäädettävä hihna itselleni tästä aseesta, että tää on ollut aika kiva. Aika kiva tämä. Ja mulla tosiaan on vähän vähemmän tehoja. Tähän tulee semmonen 1.4 tällä hetkellä jouleen. Katsotaan, jos mä laitan siihen vähän lisää, jos jaksaa, mutta kyllä silläkin pärjää varmasti tosi pitkälle siellä. Kyllä pärjää. Ja kyseessä tosiaan niin tämmönen niin rynnäkkökivääri luokkaan rekisteröitävä ase. Että. Ja mulla tosissaan sen takia just, että kun mulla on tää perusrynkky ja mulla on sitten tää PST-ase, että mä en sitten niitä pitkiä matkoja lähde edes varmaan yrittämään, että pitää olla aika lähellä, että pystyy tuolla PST-aseella vaikuttaa niihin. Kyllä, puhutaan muutamasta 10 metristä ehkä, että pystyy tarkasti sillä ampumaan. Ja sitten kun miettii, niin meillä on tosiaan meikäläisen kivääri ja sitten löytyy vielä tarkka ampuja erikseen, ketkä vaikuttaa sinne pitempään matkaan. Niin kyllä. Kaikki ei tarvitse sinne ihan pisimpään pystyä ampumaan. Juuri näin. No niin, sitten siirrytään seuraavaksi meidän komsseihin. Eli meitä löytyy pari kappaletta löytyy tämmöisiä niin kuin VHF tai niin kuin radioita. Eli näillä tapahtuu varmaan niin kuin ryhmäkohtainen viestintä pääsääntöisesti näillä. Sitten meiltä löytyy älypuhelimia tietysti joka jätkältä ja kartat ja kompassit minkä mukaisesti suunnistetaan. Ja sitten tosiaan niin, minulla on itselleni yksi tuo radio, niin toisena vaihtoehtona on tämmönen tuo Midlandi headsetti, mikä tulee sitten vaan tälleen hyvin kevyesti pääympärille ja tää tulee tuo hellehattu-version kanssa ja siitä löytyy omat pustutalkit ja tämmönen versio ja sitten jos tehtävä niin vaatii tää kypärä, niin minä saan näihin aktiivikuulusuojaamiin, niin saan tänne myös kiinni ton radion ja niin kuin aikaisemmin näytin, niin siinä liivissä löytyy se pustutalkki sitten tälle versiolle. Ja jos on tosi kuumaa, niin ehdottomasti kannattaa ehkä tällaisia kevyempiä versioita suosia, koska nämä aktiivikuulosuojaimet, jos joku on joskus käyttänyt lämpimällä säällä, niin tietää, että ne aika paljon hautoo sitten. Kyllä, hautoo ja hiostaa. Ei ole miellyttävää etenkään pitkiä aikoja
pitää päästä. Sen puolen tuo Midlandin on todella hyvä, että se on tommonen kevyt ja hengittävä ja laatu on hyvä, etenkin hintansa nähdä, että olen siihen ollut erittäin tyytyväinen. Ja nyt kun puhuttiin tästä tekkipuolesta, niin voi sanoa just siitä dronesta varmaan sen verran, että sillä hoidetaan sitten semmoista tiedustelua oikeastaan pelkästään. Kyllä, siellä pelialue on lähellä lentokenttää, niin sillä on aika tarkat säädökset siihen, miten sillä saa lentää, mutta ne on meillä tiedossa ja niitä noudatetaan. Ja niin onhan meillä sitten kentällä todennäköisesti mukana niin yksi tuommoinen tablettitietokone sitten, minkä se on vähän tolleen niin kuin lähinnä suunnitteluun ja karttojen katsomiseen ja semmoiseen vielä. Tilannekuva saa siitä hyvin. Kyllä, nimenomaan tilannekuvan hahmottamiseen. Tulisiko sulla vielä muuta kompseista? No se voisi sanoa vielä, että siellä käytetään sitä omaa sovellusta, mikä on suunniteltu siihen. Eli tapahtumajärjestäjä Ehasalla on tämä oma tämmöinen Status Ehasa-sovellus, mistä näkyy kaikki tavallaan meneillään olevat tapahtumassa olevat tehtävät ja sieltä näkyy myös omien joukkojen sijainteja ja silleen, niin äärimmäisen hyvä sovellus on heille siihen. Satelliittikarttona näkyy ihan siellä halutessa. Näin. Sitten seuraavaksi siirrytään meidän niin kuin majoitusvarusteisiin. Mulla löytyy itseltäni Carinthian makuupussia, käytännössä sama mikä löytyy puolustusvoimilla ja tietenkin kuviossa M05 löytyy tuo itse makuupussi. Ja makuupussi tietysti on aika käytännössä ottaen pakollinen tämmöisessä tapahtumassa, kun ulkona tapahtuu kaikki yöpyminen, niin kesäyötkään ei välttämättä ole ihan älyttömän lämpimiä. Niin makuupussi on pakollinen varuste ja toinen pakollinen varuste sen kanssa on sitten makuualusta. Itselleni löytyy Savotan tämmöistä, tääkin on sama kuin puolustusvoimilla on käytössä. Löytyy semmoista. Sitten meillä löytyy niitä ryhmäkohtaisia tosta, niin löytyy tommonen Kota-teltta. Tää tulee lähinnä varmaan ryhmän muille jäsenille ja sitten varusteille käyttöön. Ja sitten löytyy myös tuommoinen vielä pienempi kupoliteltta toisena siitä. Et niihin pitäisi majoittaa meidän muut miehet. Ja itse olen ajatellut tänä vuonna vähän semmoista kevyempää. Että varmaan itse majoitun ihan tarpilla ja tuolla makuualustalla tai sitten riippumaton kanssa. Kyllä. Mullakin on kans tarppi varattuna semmonen vedenkestävä tarppi, minkä alle voit sitten majoittua. Itsekin tykkään just semmosesta vähän kevyemmästä majoittumisesta. Kyllä, tuossa mulla itse tarppi löytyy, tää oma versio, niin menee näin pieneen nättiin pussiin. Pieneen nättiin pakettiin, että vaikka halutessaan, niin pystyy kentällä kantamaan repuussa, että siitä saa ihan validin sadesuojan rakennettu. Sitten meillä löytyy vielä muita ryhmäkohtaisia, niin löytyy vähän naamio viittaa siitä. Siinä M05 värinä löytyy tämmönen. Kyllä, että ainakin yksi löytyy noita, että siinä pystytään vaikka tähystäjä esimerkiksi niin naamioimaan silleen. Sitten löytyy parit kappaleet naamioverkkoja täältä, että tuolta löytyy vähän isompaa tuolta hyllyltä ja sitten löytyy tuosta takaa meillä vähän tommonen pienempi, kevyempi versio, mutta löytyy vielä ne. No niin, ja seuraavaksi siirrytään vähän tuohon ruokahuollon puoleen. Kuitenkin 4 päivää kestävä tapahtuma, niin syödäkin pitää ja juoda, niin lähdetään katsoa sitä seuraavaksi läpi. Mitäs me on varattu? No me ollaan varattu itse asiassa pelkästään tällaisia kenttämuonia erinäisiltä tuottajilta näitä. Kasattiin itse, saatiin vähän halvemmalla, kun sitten niitä huomattiin, että meinattiin ostaa iso paketti kerralla samalta tuottajalta, mutta se oli paljon kalliimpi ja me oltaisiin joka tapauksessa jouduttu ostaa siihen vielä muutama ruoka lisää. Niin mä sitten otin valtuudet siinä ja kasasin sitten eri tuottajilta erilaista ruokaa sinne mukaan. Ja nämä on tosi helppoja kentällä, nämä on vaan lisää vaan vesi, voit laittaa kylmää tai lämmintä vettä. Lämpimällä vedellä tulee vähän nopeammin ja ehkä vähän parempaa. Todennäköisesti kyllä. Ja meillä on 2 lämmintä ruokaa per päivä ja sitten on aamupalat erikseen. Et kolme semmoista hyvää ateriaa per päivä per nenä. Ja sitten totta kai sitten ne omat pienet snacksit, välipalat sinne väliin. Kyllä vai. Sitten tietenkin tuo tosiaan niin kesäkelissä kuitenkin pelataan, niin tuo nesteilys on äärimmäisen tärkeä asia. Tietysti meillä pääsääntöisen juomana varmaan on vesi. Sitten löytyy vähän tommosia elektrolyytti-poretabletteja siihen veden kaveriksi sitten, mikä auttaa siinä oletettavassa helteessä. Yksi tämmönen erittäin
erittäin hyvä varuste, jopa voisi sanoa, että pakollinen on tämmönen juomareppu. Meikäläisellä on tää ollut omasta intistä asti tää sama juomareppu, eli sen verran voi sanoa, että pitkään. Ja hyvin yhdellä venttiilivaiheella on menty, että on edelleen toimintakunnossa ja tällä kulkee se 3 litraa vettä mukana aika vaivattomasti. Äärimmäisen hyvä väline. Helpottaa sitä, että pystyt juomaan niin kuin kuitenkin ihan sillä liikkuessa, että ei tarvii mistään repusta mitään pulloa kaivella, mutta todennäköisesti kyllä oletan, että joudutaan varmaan repussa kantamaan myös lisänä vielä muuta juotavaa, riippuen vähän tietenkin tehtävän kestosta. Juuri näin. No niin, ja seuraavaksi voitaisiin ottaa sitten vähän tällaisista ikävistä, eli ensiapujutuista tai tämmöisistä, mitä voi tapahtua siellä, kun ollaan siellä metsässä touhuumassa 4 päivää. Niin onko sulla, Ville, kun sä olit viime vuonna, niin tuliko sulla silloin ideoita tai kokemuksia, että minkälaisia välineitä pitäisi ensiapu huomioon ottaa? No joo, että tietenkin niinku semmoiset henkilökohtaiset lääkkeet, mitä on säännöllisiä lääkkeitä, niin ne on tietenkin oltava mukana. Ja sitten särkylääkkeet, haavasidontavälineitä, kyypakkaus muun muassa. Et itellä kävi viime vuonna semmonen, että oltiin maastossa ryhmän kanssa etenemässä ja sitten oli just ottamassa askelta, niin siinä vaiheessa kun oli jalkaa laskemassa maahan ja katsoin vähän, että mihinkä se jalan laittaa, niin katsoin niin semmonen tommittainen kyy veteli menee just sitä kengän alta, että ei puru kylläkään, mutta mahdollisuus oli melko suuri. Ja sitten myös niin kävi semmonen, että ampiainen pisti kyllä jalkaa, että ei onneksi ei ole itsellään mitään semmoista yliherkkyyttä tai semmoista, mutta siinäkin oli riski olemassa. Että just sopivasti tuohon niin nilkan yläpuolelle sille, että se olisi maiherin varren alle jäänyt, niin nilkka jos olisi sitä hirveästi turvonnut, niin vikaksi päiväksi ei olisi saanut enää maiherin jalkaa. Kyllä. Ja nimenomaan just se, että jos tiedät omalta kohdalta jotain tämmöisiä herkkyyksiä tai muita sairauksia, mihin sä tarvit ne lääkkeet tai ylipäätään, niin ehdottomasti kannattaa itse pitää mukana. Kyllä. Ja sitten voitaisiin vielä samalla niin, että henkilökohtaiset hygieniavälineet tietenkin, että hammasharjaa ja sitten muuta peseytymisvälinettä, että noissa joukkuetukikohdissa yleensä, niin siellä on kenttä tai tämmöinen telttasauna ja sitten löytyy niin kuin kylmä suihku. Se ei tietysti mikään miellyttävin mahdollinen on, mutta suihku kuitenkin, että niitä kannattaa käyttää, että siellä 4 päivän aikana peseytyy, koska se edesauttaa kyllä kaikkia hiertymiä sun muita, jos ei sillä kunnolla peseydy ja märillä sukilla liikkuu ja tälleen, niin peseytykää tämmöisissä tapahtumissa ja muutenkin. Ja sitten toinen vaihtoehto on sitten tämmöiset niin kuin kentällä käytettävät, löytyy semmosia niin kuin kenttäsuihkuja niin sanotusti, eli se on semmoinen sieni, mikä kastellaan ja sitten sillä kun niin kuin sillä voi sitten putsata itsensä, niin se on sitten niin kuin toinen vaihtoehto. Kyllä, ja varsinkin meillä, kun me ollaan tiedustelujoukkoja, me ollaan saatetaan olla pitempiäkin aikoja siellä keskenään sillä metsän siimeksessä, niin kyllä se semmoinen hiki varmasti tulee jossain vaiheessa. Kyllä varmasti. Vähemmän tarvii kaveria haistella, kun se peseytyy. Kyllä. No, ei mennyt ihan ykkösellä purkkiin tämäkään, mutta joudun vetämään nyt loput tässä yksinään, mutta eiköhän pärjätä tää loppuaika. Vielä jää vähän kesken siitä niin kuin fysiikasta ja sitten vähän katsotaan tämmöistä Milsim-yhteisöä ja yhteisöllisyyttä siinä. Ja fysiikasta sen verran, että viime vuoden kokemuksella osaa sanoa, että on fyysisesti rankka tuommoinen 4 päivä tapahtuma siinä mielessä, että kun joudut kantamaan kaikki varusteet mukana, joudut liikkumaan paljon, sitten niin kun taistelutilanteessa syke on korkealla, niin että osaa olla fyysisesti kyllä rankkaa, että kannattaa vähän valmistautua. Itse on nyt pyrkinyt aika paljon pyöräilemään, lenkkeilemään ja sitten semmoista pientä punttitreeniä tekemään siihen päälle. Niin toivottavasti jaksaa paremmin kuin viime vuonna, se nähdään viikon päästä. Sitten tosiaan niin kuin mainitsin, niin toi Milsim-yhteisön yhteisöllisyys, niin se on kyllä jotenkin aivan käsittämättömän huikea. Siis niin kuin koko mielestäni Airsoft-yhteisö Suomessa on niin kuin tosi hieno, siis niin kuin avointa porukkaa ja on helppo päästä mukaan. Et ei ole silleen niin kuin uusillakaan niin kuin vaikea tulla lajiin pariin. Ja samaa päti viime vuonna Battlegroupissa kyllä, että en sieltä oikeastaan tuntenut ketään. Viime vuonna menin ensimmäistä kertaa messiin ja kyllä
tällä kertaa varmaan kun menee, niin voi ihan jo tuttuja moikata sille, kun tulee vastaan. Ja loppuyhteenvetona vielä, niin Battle Group 25 on alkaa noin viikon päästä tuossa, oliko keskiviikkona, kyllä, me mennään paikalle jo tiistaina. Ja nyt on viimeinen hetki laittaa ne varusteet kasaan ja katsoa vähän mitä sinne mukaan ottaa. Mikäli tulee jotain pakkausvinkkejä vielä teille, niin pistäkää kommenttia tuohon alle, niin luetaan niitä kyllä innolla. Ja toivottavasti tästä videosta oli apua jollekin, joka miettii Battle Groupiin tai vastaaviin tapahtumiin lähtemistä tai on sinne jo tulossa, niin toivottavasti tästä oli apua. Iso kiitos, kun olet kattonut tän tänne asti. Pistä kanava seurantaa ja tykkää videosta ja laita ilmoituksetkin vielä päälle, niin me tehdään lisää kontsaa tuossa Battle Groupin aikana ja sen jälkeen sitten vielä. Niin. Ja tietysti Airsoftin ympäriltä tulee muutakin videoa jatkuvasti. Kiitoksia, nähdään, moi!